Meidän Tuomas naimisiin. Kuka olisi uskonut? Yllätys! Tuomaksen polttarit olis niinku nyt. Me tuodaan se kyllä ajoissa takaisin. Minä lupaan. Tyylillä lähti. Olemme kokoontuneet saattamaan Tertun haudan lepoon. Tertun? Kristukseen turvaten jätämme Anteeksi. No mut siis ehit sä tänne ajoissa? Ei tässä oikein mikään voi mennä enää enempää pieleen. Oi. Nyt sä kiität näitä sun uusia ystäviä ja me kävellä täältä justiinsa ulos. Ei me voida. Tää on normi juttu. Mä vähän kokeilen mun kuolleen kaverin kikkeliä. Ei sulkukkaamaan! Mites pakarat? Ihan vitu hyvät. Onhan tää äijät ollut taas jäätävä reissu.